Sinä olet kärme, suuharri. Osaat puhua käärmeille. Mitä väliä sillä on? Sillä on paljonkin väliä. Salazar Luihuinen oli kuuluisa juuri kyvystä puhua käärmeille. Voi ei! Juuri niin! Ja nyt koko koulu luulee, että sinä olet Luihuisen pojan poika tai jotain sen suuntaista. Mutta en minä ole. Nähdään sitten myöhemmin, Harri. Hei, Harri. Sinä yön Harri makasi valveilla, miettien, voisiko hän olla Salazar Luihuisen perillinen. En tule teidän kanssanne yrttitiedon tunnille. Menen murjottavan myrtin vessaan valmistelemaan monijuomarientä. En voi uskoa, että Hermione lintsaa tunnilta. No, meidän on nyt mentävä ulos yrttitiedon tunnille. Tule, Harri! Anteeksi! Joko minulla on kylmiä väreitä selässä, tai sitten joku kaatoi jääpaloja niskaani! Selkäkiitäni kormiin enkä pidä siitä. Kukahan kangistetaan seuraavaksi? Taidat pitää itseäsi aika mahtavana, kun osaat puhua käärmeiden kanssa. Selkäpiitäni kormiin enkä pidä siitä. Sinäkö Luihuisen perillinen, hölynpölyä? Salaisuuksien kammi on avattu. Varokaa perillisen viholliset. Murjettavan myrtin vessa. Masentava paikka. Kumoitus! Velhokaksin taisteluissa kannattaa olla varovainen, Harri. Minun on nyt opiskeltava, Harri. Menisit vaikka pelaamaan huispausta tai jotakin. Miten menee, Harri? Minun on etsittävä yksi tärkeä kirja. Mene vaikka etsimään lisää velhokortteja. Alhomora! Kumoitus!
sinusta on varmasti kiva häiritä minua. Velhokaksin taisteluissa kannattaa olla varovainen, Harri. Miten menee, Harri? Minun on nyt opiskeltava, Harri. Menisit vaikka pelaamaan huiskausta tai jotakin. Anteeksi vain. Kangistus teki Norriskalle vain hyvää, jos minulta kysyy. Anteeksi vain! Taistelet oman tupasi jäsentä vastaan. Älä odota mitään erikoiskohtelua. Tarkkailen sinua, Potter, joten älä... Saanko esitellä seuraavan vastustajasi? Korpin kynsi. Haukinaulus. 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 Tarkoitan siis taistella kuuluisaa Harry Potteria vastaan. Mimun nömmön.
Karkotaseet! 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 Harri yllättää puuskupuhin. Karkotaseet! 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 Pysty, tai Potter voittaa ottelun. Karkotaseet! Karkotaseet! Voitit sitten puuskupuhin oppilaan. Ihmeellistä on. Potter, tänään pääset taistelemaan luihuisen kunniakasta tupaa vastaan. Kau! Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Sepä oli ovelaa, Potter. Karkotaseet! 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 Harry Potter voitti luihuisen oppilaan. Miten surullista. Taistelet oman tupasi jäsentä vastaan. Älä odota mitään erikoiskohtelua. Halkinaukus! Halkinaukus! Tarkkailen sinua, Potter, joten älä yritä huijata. Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Karkotaseet! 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 Taas osuma Potterille! Karkotaseet! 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 Potter on voittanut rokkelikkotoverinsa. Ilkeä temppu kaverille. Potter, tänään pääset taistelemaan luihuisen kunniakasta tupaa vastaan. Halkinaukus! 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 Älä anna Potterin iskeä sinua! Iske takaisin! Mimmun mämmön! Sepä oli ovelaa, Potter. Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Karkotaseet! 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 Karkotaseet!
Karkotaseet! Kulkuinen ottaa epäreilun iskun. Karkotaseet! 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 Harry Potter voitti luihuisen oppilaan. Miten surullista. Saanko esitellä seuraavan vastustajasi? Korpin kynsi. Haltinaus! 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 Haltinaudus! Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Mimmun! Kova isku korpin kynnelle! Karkotaseet! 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 Potter, tänään pääset taistelemaan luihuisen kunniakasta tupaa vastaan. Sepä oli ovelaa, Potter. Haltinaudus! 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 Luihuinen ottaa epäreilun iskun. Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Älä anna Potterin iskeä sinua! Iske takaisin! Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Karkotaseet! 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 Sepä oli ovelaa, Potter. Karkotaseet! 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 Harry Potter voitti luihuisen oppilaan. Surullista. Taistelet oman tupasi jäsentä vastaan. Älä odota mitään erikoiskohtelua. Haltinaudus! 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 Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Tarkkailen sinua, Potter, joten älä yritä huijata. Karkotaseet! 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 Karkotaseet!
karkotaseet, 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 karkotaseet. Karkotaseet, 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 karkotaseet. Kuuluisa Harry Potter ostaa osuman. Karkotaseet. Taas osuma Potterille. Karkotaseet. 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 Karkoituska. Haukinaurus. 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 Tarkkailen sinua, Potter, joten älä yritä. Mimmun mämmön. Mimmun mämmön. Karkotaseet. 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 Olen voittanut rokkelikkotoverinsa. Ilkeä temppu kaverille. Tänään pääset taistelemaan luihuisen kunniakasta tupaa vastaan. Haukinaurus! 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 Älä anna Potterin iskeä sinua! Iske takaisin! Haukinaurus! Sepä oli ovelaa, Potter. Mimmun mämmön! Luihuinen ottaa epäreilun iskun. Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Mimmun mämmön! Karkotaseet! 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 Älä anna Potterin iskeä sinua! Iske takaisin! Karkotaseet! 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 Sepä oli ovelaa, Potter! Karkotaseet! Karkotaseet! Karkotaseet, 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 karkotaseet. Harry Potter voitti luihuisen oppilaan. Miten surullista. Hey!
Lee Jordan. Hyvää illanjatkoa kaikille! Anteeksi, en nyt ehdi jutella. Anteeksi. Ei tarvitse käydä noin tuttavalliseksi. Hei! Ei tarvitse käydä noin tuttavalliseksi. Alhamora! Toisen vuoden yrttitiedon tunnille. Minä olen professori Verso, jos olette sen jo unohtaneet. Käydäänpä heti asiaan. Tänään opimme katkaisuloitsu Hajothuksen. Harry Potter, haluaisitko kenties astua luokan eteen vastaanottamaan tiedon jyväsiä? Ilomielin, professori. Olet ollut liikaa Hermionen seurassa. Ja nyt, herra Potter, ole hyvä ja keskitä katseesi edessäsi olevaan merkkiin. Näetkö sauvan? Se alkaa kohta liikkua kuvion ympäri. Kun sauva liikkuu nuolimerkin ylitse, sinun on painettava oikeaan aikaan vastaavaa nuolta. Tässä harjoituksessa on 3 tasoa. Jokaisella tasolla sinun on oltava tarpeeksi tarkka päästäksesi eteenpäin. Oletko valmis yrittämään? Ensimmäinen kierros lähtee. Oikein hyvä, Harry. Pääsit oppitunnin seuraavalle tasolle. 5 pistettä rohkelikolle. Toinen kierros lähtee. Oikein hyvä, Harry. Pääsit oppitunnin seuraavalle tasolle. 10 pistettä rohkelikolle. 3. kierros lähtee. Hienoa. Suoritit kaikki harjoitukset erinomaisesti. 15 pistettä rohkelikolle. Nyt olet oppinut Hajothusloitsun, Harry. Suuruuden siemen on istutettu. Siirrytäänpä sitten Hajothus-haasteeseen. Tervetuloa Hajothus-haasteeseen, Harry Potter. Haasteen läpäisemiseksi sinun on löydettävä suoritustähti, joka sijaitsee yläpuolellasi olevassa käytävässä. Yritä löytää se mahdollisimman nopeasti. Jos haastekello menee nollaan ennen kuin löydät suoritustähden, olet hävinnyt haasteen. Matkan varrelta voit löytää myös haastetähtiä. Niitä keräämällä saat lisää aikaa ja pisteitä. Suosittelen, että yrität löytää ne kaikki. Yritä päästä suoritustähden luokse siten, että aikaa on jäljellä mahdollisimman paljon. Mitä parempi tuloksesi on haasteen loputtua, sitä enemmän saat tupapisteitä. Jotkut kasvit ja köynnökset voivat tukkia kulkureittejä. Tällöin voit raivata tien Hajothusloitsulla.